Heipä hei, ja taas jatkuu Slenderman The Arrival. Ja jatketaan siitä, mihin jäätiin. Joudun aloittamaan kentän alusta, joten kävelin valmiiksi tänne. Ja editoin sen pois, koska se on ihan aika tylsää verrattuna siihen, mitä odottaa täällä pikkuboksissa. Ja ei kun vaan menoksi taas. Close on the windows and doors. Oh my god. Nyt ei näy Slenderi. Kylmät väreät jo nyt. En vieläkään osaa käyttää näitä ovia. Mites tää menee? Eli niinku sivulle. Tää on outo. Näitten kiva hädässä yrittää avaa näitä ovia. Tää systeemi on vähän tämmönen, mikä ne nyt on. Mä en vaan osaa avaa tätä ovea, siis se ei toimi niinku Amnesiassa. No, siellä oli yks samanlainen ovi. Se on jossain siellä, mutta jos se ei katsota kuitenkaan. Sinne ulos. Oikeesti mun tulee kylmät väreet tässä, mutta tää on vitun siisti leveli. Atmosfäärit kohdalla. Mitä? Mitä? Te näitte tän, kun tää ovi avautu. Paljonko mun syke on tällä hetkellä? Tästä voi juosta. Yök! Yök! Shit! Avaudu! Avaudu! Apua! Miksi nää huvet ei avaudu nopeammin? Hide in your room, hide in your room. Mitä tapahtuu? Mitä? Pystyn liikuttaa tätä, mutta...
Pystyt tehdä mitään muuta. Joupa joo, elikkä ilmeisesti se ilmeisesti peli on crashannut, koska on vieläkin tässä jo. Eikä siinä voi muuta kuin taas sitten ihanasti jatkaa siitä mihin jäätiin, elikkä itsensä kiduttamiseen. Jep jep. Elikkä jatketaan siihen taas mihin taas jäätiin, elikkä bugin takia jouduttiin taas restarttaa koko leveli. Ilmeisesti toi on aika yleinen bugi, jonka tää uusin patchi olisi pitänyt niinku saada pois. Mutta ilmeisesti ei. Joten koitetaan nyt uudelleen. Ja niin. Tää on kyllä hyvä leveli, mutta kiva, että mä joudun aina pelaa sen uudestaan jonkun bugin takia. Oliks näistä näissä jotain olla ikinä pitää? Oh. Mä vähän testaan miten tää toimii tää systeemi. Kun mä vielä katoin, mä vedän niinku ylös, alas. Mitä ei tapahdu? Kun pitää sivulle jotenkin. Riippuuks kun mistä suunnat se ottaa. Jotenkin tää tuottaa ahdistavuutta tähän näin. Jos ei kontrollit on hyvät, niin... Aa, muuten nyt mä tajusin. This sounds familiar. Weep! Se on Sanderi on. Mitä? Alko sitä nyt jo soimaa tää musiikki? Mitä vittua? Lopeta soittaminen! Oliks tää vielä yksi ikkuna? Ei! Jossain avainen ikkuna. Sä oot täällä kuitenkin, Slender, Slender. Jes, tällä kertaa se onnistuu. Okei. Otakos täällä? Seuraavaksi listalla ringutyttö, joka tulee täältä TV:stä ulos. Okei, mitä tapahtuu? Search for Kate's whereabouts. Katie? Can you see it? Katie? I'm gonna get naked and take a shower! Slenderman tulee heti kattona. Uhuh.
Kiva ottaa metässä tämän jälkeen, mutta... Tai sit on ton viimeisen levelin jälkeen. Todella, todella hyvä leveli mun mielestä. Siis kaikki elementit osuu hyvin. Kun sä oot niinku eristäytynyt ja niinku linnoittautunut ja jokin asia on ulkona, mikä tulee sisälle. Se on jotenkin todella, todella ahdistava teema. Kaikista leveleistä niinku jännittäminen on ollut kyllä toi äsken, sanoisin. Olisi kyllä se toka levelikin aika tuskaa. The house had to go. It can't save me anymore. No. No ei tosiaankaan, kuten äsken näimme. Slender on siellä vetämässä piano soittoonsa. Kun on konsertin siellä, niin ei välttämättä ole ihan turvallinen paikka. Ehkä olisi pitänyt tehdä jotain, pystyttää jotain ristejä sinne pihalle tai... Yäk. Tai jotain holy wateria rippatella jonnekin. En tiedä, ei varmaan Slender välitä sellaisesta. Ihan pimeyttä, just tätä mä kaipasin. Just tätä mä kaipasin. Meet me by the street in an hour. I left a list of things to bring with you. Leave everything else behind. I'll explain everything as soon as I see you. I know how to fix all of this. Don't tell Lauren about me. CR. Kuka on CR? Need to end this. Sorry. Ha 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 ha. I'm so sorry for everything. This isn't your fault. I did this. By the time you read this, it's already too late for you. Don't let him into any more lives. This was all my fault. This can end with you. I let him in. Why did I ever let him in? I'm so sorry. I'm sorry for placing this burden on you. I wish it was all on me. This can't spread any further. Please, it all has to end with you. I wish there was some other way. It has to end. We'll have to eat. It has to eat. God forgive me. God have mercy on your soul. I'm Morgan Freeman. And I have mercy on your soul. Näetkö se lonkerot tulee? Au. Vaan kattunut mikä jahtaa mua. Kato mitkä lonkerot! How do you like your forest now, Slenderman? Bad idea. Get away out of the forest fire. Oh, beacon of light. Juokse.
Juoksen nyt. Please. Jalat maitohapolla. Pick up a key, pick up a key. Unlock the door. Oh, you're kidding me. Flashlight is dead. Missä me ollaan? Missä me ollaan? Ollaan se helvetissä. It was following me. Key. Mitä? Slender the Arrival. Okei, mä ajattelin, että se olisi jatkunut vähän pidempään, mutta... No. Mitäs miettii, että tästä peristä nyt voisi sanoa? Onhan se ihan älytön... Älytön kehitys siihen Slender the Eight Pagesiin. Ainakin mulla oli jännä kakat housussa koko pelin ajan ja... Varsinkin tosiaan se nelosleveli oli ihan jotain muuta. Vaikka tosiaan kyllä oli meillä kakkoslevelissäkin tiukat paikat ja kolmosessa oltiin ihan, että mitä vittua. Mut kaiken kaikkiaan täytyy kyllä sanoa, että oli kyllä hintansa väärä, ei edes ollut kallis peli. Nyt pieniä bugeja siellä sun täällä. Niinku se jumitusbugi, mikä äsken nähtiin. Mut nyt yksi asia, mikä mulle ei tullut selväksi, mitä vähän tää tarina. Koska mä nyt on vähän huono muutenkin seuraa näitä juttuja. Sillä aikaa, kun paskat housussa, on vaikea seurata. Oltiinko me nyt sitten Kate? Vai Lauren? Vai CR? CR sanoi ainakin jotain siinä, että joo, I can make it better. Ja sit se oli siellä, jos se toi oli CR, sit se on siellä hiiltyneenä ruumiina. Don't worry. I'll handle this. Joo, katsotaan kuitenkin nyt nää creditsit loppuun, jos olisi jotain easter eggia tää lopussa, tai semmoinen kiitos. Paljon tekijöitä kyllä tämmöisellä pelillä, vaikka luulisin, että olisi paljon pienemmän bossen peli, vai onks nää jotain, tätä on jotain tukijoita, jos nää on jotain rahoittajia, niinku tai tyyli Kickstarter-meininkiä. Kane Sava, Shoot and Minecraft on YouTube. Eli ilmeisesti nää on jotain tukijoita. Joo, ja totta tosiaan Slendermanista ilmeisesti on tuossa leffojakin, joten tai Marble Hornetsista. Joten ne pitää tsekkaa sitten, kun ne tulee. Tässäkö nyt oli tosiaan kaikki, oikos tää mitään? Ups. Mitä mä tein? Ilmeisesti jotain. Mun mielestä tässä pitäis olla joku hardcore-moodi, mut joo, okei. Okay. Joo. Tää oli Slenderman.
Ja tää oli tässä. Ja se on moro.